Eli Etelä-Pohjanmaan osuuskauppa EP on alueellinen vähittäiskauppaa tekevä monialayritys. Meidän toimialoja ovat marketkauppa, autokauppa, siihen liittyvät varaosamyynnit, maatalous- ja rautakauppa, liikennemyymälä, polttoainemyynti ja sitten vielä hotelli- ja ravintolatoiminta. EP:llä on noin 80 toimipaikkaa ja työntekijöitä on vakinaisesti noin 1200. Ja sitten kesätyön tekijöitä on luonnollisesti iso määrä sesonkin aikana. Vuonna 2013 S-ryhmä päätti luopua maatalouskaupasta ja Etelä-Pohjanmaan osuuskauppa ja Salon seudun osuuskauppa päättivät kuitenkin jatkaa maatalouskauppaa ja kehittää, viedä asioita eteenpäin. Koska maatalouskauppa ei enää saanut SOK:lta eikä muilta osuuskaupoilta synergiaetuja, päätimme tehdä oman toiminnanohjausjärjestelmän ja kassajärjestelmän ja kehittää omista lähtökohdista. Pitkän harkinnan jälkeen lähdemme kehittämään asioita CGI:n kanssa. Eli otimme käyttöön LS Retail Now-toiminnanohjausjärjestelmän ja sitä me ollaan tässä kehitetty yhdessä CGI:n kanssa. Järjestelmä on helppokäyttöinen ja helposti laajennettavissa eri käyttöjärjestelmiä, joita meillä on paljon yhteistyökumppaneiden kanssa. Nämä ratkaisut parantaa meidän toimintaamme ja auttaa meidän prosesseissa eteenpäin. Eli olemme erittäin tyytyväisiä yhteistyöhön CGI:n kanssa ja jatkossa aiomme jalostaa järjestelmää vielä verkkokauppa-osion puitteissa.